olisi kattomuoto ja sitten niiden levyjen kaikki ne sisäpinnat. Siinä olisi joku väli ja sitten sinne sisälle jäisi joku pinta, niin ne olisi hyvin vahvasti. Niissä olisi joku ornamentti. Joo, mä olen Antti-Matti Siikala tulevasta Aalto-yliopistosta ja arkkitehtuurilaitoksen johtaja. Ja minä olen myös tulevasta Aalto-yliopistosta. Tällä hetkellä taidettavasta korkeakoulusta ja olen siellä muotitaiteen professori ja muotoiluosaston dekaani. Pirjo Hirvonen. No meidän piparkakkuvisio on se, että niin kuin arkkitehtuurilla ja taiteella pitää olla näkyvä rooli kaupungissa ja se pitää olla esillä. Yhteinen foorumi. Jos mä aloitan, niin Helsingissähän on sinänsä, meillähän on designmuseo ja meillä on rakennustaiteen museo, mutta niillä ei ole niin kuin kaupunkirakenteessa sitä asemaa, mikä niillä pitäisi olla. Ja sitä kautta, kun me kuitenkin tässä visuaalisessa maailmassa niin puhutaan yhdestä ja samasta asiasta, vaan eri mittakaavoissa, siis kaikkein pienimmästä yksittäisestä osasta niin kuin suuriin kaupunkikokonaisuuksiin, niin se pitäisi nähdä semmoisena yhtenä jatkumana, niin on hyvin luontevaa silloin, että myös tämmöinen yhteinen talo tai museo tai näyttelytila olisi olemassa ja myös näkyvästi kaupungissa. Meillä on tämä design-pääkaupunki, meillä on Aalto-yliopisto, jatkuvasti kasvava tämmöinen kansainvälisyys, niin nämä kaikki mun mielestä nyt nimenomaan niin kuin vie siihen suuntaan, että nyt olisi oikea hetki. Minä ehkä toivoisin paljon enemmän rohkeutta kaikilta. Ennakkoluulottomuutta ja rohkeutta uskaltaa ja tehdä ja mennä eteenpäin. Koska meillä kuitenkin on paljon kyvykkyyttä ja kapasiteettia tuottaa ja saada aikaan, niin miksi me ei tehdä? Se on kiva. Sitten saadaan nauttia niistä tuloksista ja jälkipalveluista.